Tervetuloa kanavalle varautujan joulukalenterin pariin. Tänään on sitten jo 13. luukku ja katsotaan mitä tonttuukko on laittanut. Sieltä löytyikin tämmönen jännä laite, eli EcoFlow River Pro virta-asema. Lähdetään tutkimaan. Tämän näköinen on EcoFlow River Pro. Tässä edessä on näyttö. Näyttää käyttöajan, paljonko akku on jäljellä, lataustehon ja ottotehon. Miten iso laite on kytketty, niin se näyttää sen tehon tuossa alemmalla kohdalla. Tässä on valo. 2 tehoa ja sitten on SOS. Eestä löytyy USB-C 100 wattia latausportti, sitten USB-A portit ja sitten on USB-A nopea lataus, fast sarke. Sitten löytyy 2 12 voltin pientä tämmöistä paikkaa. Ja sitten löytyy 12 voltin tämmönen tupakasytyytin pistorasia. Ja ne saa päälle tosta. Täältä löytyy sitten 2 kappaletta 240 voltin pistorasioita. Ne saa tosta päälle. Ja lisäakkuun varten löytyy kytkentä paikka tuosta. Se lisäakku on samaa kokoinen suunnilleen kuin tämäkin, mutta siinä ei ole mitään latausportteja. Sitten tuo inverteri, eli tuo 240 voltin puoliko päällä, niin tyhjäkäynnillä se vie 1 wattin teho. Ja täältä puolet sitten löytyy latausportit. 240 voltin verkkovirtalataus. Sitten on sulake ja sitten on lataus 12 voltin ja että saat niinku autosta ladattua tai sitten aurinkopaneelilla. Eli tuossa on 25 voltti kautta 12 amperi maksimissa. Aurinkopaneelit tulee vähän enemmän jännitettä yleensä. Tuossa on 720 wattitunnin akku. Siitähän nyt toimii aika hyvin kaikki päivittäiset pienemmät sähkölaitteet. Pystyy telkkaria katsomaan ja läppäri ladata ja puhelimia ladata ja vaikka mitä. Painoa täällä on 8 kiloa tai vähän alle, niin se on helposti liikuteltavissa. Ja sitten verkkoviralla lataus onnistuu, siinä menee aikaa tunti puolitoista, että se on aika nopea ladata. Ihan kätevä laite. Hommasin sen takia, kun tämmöistä tulee tarvittua jatkuvasti mökkireissulla ja muilla reissulla, niin hommasin ennen kuin tulee näitä saatavuusongelmia tai hinnat nousuu liikaa. Ja laita kuvauskenttään linkkejä, niin voitte katsoa sitten lisätietoja tästä laitteesta, jos kiinnostaa. Kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavan jakson parissa sitten. Kiitos, morjens!